tervepä taas. Nyt eka kertaa ajattelin tehdä tällaisen pienen unboxing-videon. Eli tänä viikolla tilasin vähän HP:ltä pätsejä liiviin. Niin katsotaan nyt vähän, mitä siitä tuli tilattua. Että vähän saadaan päivitettyä omaa liiviä. Kaikki piti tulla jo. Elikkä mistäs lähdetään? No, Annihilator. Nyt on viime aikoina kuunnellut jonkun verran Spotifysta. Aikana innostuin tästä oikeastaan kunnolla, kun näin ne tuolla tulikamarilla keikalla. Se piti hankkia. No sitten seuraavan löytyy Danzigia, aina kova bändi, varsinkin sanotaan 3-4 ekaa levyä, niin todella kovaa kamaa. Ja sanotaan, että silloin aikanaan lukioaikana niin iski kun lekalla päähän. Sitten kunnon DADtä, eli tämä on semmoinen, mitä olen aina tykännyt. Ja jo aikanaan Mikkelin Dinosaurokissa, olisiko ollut vuonna 1989 ekan kerran nähnyt No Foil Left for the Pilgrim -kiertueella, niin, ja useamman kerran nähnyt, niin on aina tykännyt. Erittäin hyvä bändi ja todella niin kuin monipuolista, kun ajatellaan siitä tosta niin kuin länkkäri rockista lähtien, niin nykyään siis hyvin monipuolista, että ei koskaan voi tietää, että edellinen levy, että minkälainen seuraava levy on. No sitten seuraavana Ossyä, totta kai vanhaa kunnon Ossyä. Ja sitten Akseptia, eikä tätä uutta Akseptia on tullut kuunneltu, ei niinkään hirveästi sitä Udo-aikasta. Kyllä tietysti Paul Street of Wallit ja nämä on hyviä, mutta varsinkin tämä uusi Aksepti, niin on kyllä kolahtanut hyvin. No sitten Rammsteinia, totta kai. Ja Overkilli patchia, kun on. Se on sekin on, siis vanha bändihän se on, mutta sekin on itse tullut alettua kuuntelemaan vasta niin kuin oikeastaan nyt ihan viime aikoina. Tosi, tosi hyvä. Sitten vähän tästä printti kamaa, Megadeth, Pieces But Who's Buying, äärimmäisen kova levy. Ja sitten Running Wildia, aina tullut silloin tällöin kuunneltua, on kyllä tykännyt kovasti. Ja sitten tietysti aina pitää Maidenia, nyt löytyy nimittäin tosi hyvän näköinen kunnon Sphinxiettiä. On muuten todella laadukkaan näköinen merkki. Ja sitten eihän liivi ole mitään, jos ei löydy yhtä Motorheadia. Elikkä nämä olisi nyt sitten seuraavana tarkoitus änkeä johonkin tonne nykyiseen liiviin. En tiedä, pitääkö jotain laittaa jopa sitten pyhäliiviin. Katsotaan nyt, sopiiko arkiliiviin kaikki. Mutta tällaista ja tuli HP:ltä tilattua. Ja tulipa nyt tehtyä ensimmäisen kerran sitten tällainen unboxing-video. Ei tässä sen kummempia. Ei muuta kuin seuraavalla kerralla pannaan merkkiä liiveihin. Kiitos ja näkemiin. Niin, ja muistakaa tilaa kanava. Kiitos kun katsoit. Morjens.